Tervetuloa höyryn matkaan. Tässä on pokehöyry ja nyt olisi avauksessa Perfect Order 3 pakettia. Eli katsotaan mitä tapahtuu. Mä oon vähän tsekkailu etukäteen, että mitkä olisi parhaita vetoja, niin Gengari tai Mute X. Olisi jotain muitakin ihan OK-kortteja. Katsotaan nyt. Tää on vaan tällainen pikainen 3 paketin avaus. Lämmittelyä huomiseen. Huomenna sitten avataan ihan todenteolla näitä kakkoja. No niin. Oho, mikäs sieltä tuli? Mute X. Jumalauta. Tää yksi korttihan nyt maksoi kaikki noin 3 pakettia. Pelkästään tämä yksi kortti. Tää pitää ehkä laittaa heti suojiin ja sitten lähettää greidattavaksi. Tässä on potentiaalia. Tää on muistaakseni 17 € tällä hetkellä arvostelemattomana. Kukaan ei ole vielä kerännyt PS-allitteella lähettää. Mutta kyllähän tää varmaan nousee tästä. Ja niin, no jos mä oon ensimmäinen Suomessa, joka kerkeä saada tähän 10 läbin, niin kyllähän tosta jonkun huntin voi pyytää ylikin. Mutta muut oli aika paskaa. Niinhän se yleensä on. Mutta mä oon tyytyväinen jo tähän, niin että nyt mä saan noin 2 pakkaa ilmaiseksi. Ilmaiseksi, niin ei sillä ole mitään väliä, vaikka ei tulisi mitään. Mutta katsotaan. Tosiaan tässä on mun Pokemon alttari. Siinä on muutama korttia ja vähän tällaista ja näin poispäin. Mutta jatketaan. Laittakaa vaan kommentteihin, että millaisia pakkoja tai millaisia avaussysteemeitä haluatte niin höyry toteuttaa sen, minkä pystyy. Katsotaan. Katsotaan mitä hän on syönyt. Siinä on kannessa Mute, mikä äsken tosiaan tulikin jo. Mutta kun ottaa huomioon nää mitä mä oon nyt tänne tubeen laittanut, se Illustration boxi, siitä jäätiin mukavasti voitolle. Ja nyt ollaan tässäkin 3 pakan systeemissä voiton puolella. Pelkästään yhden kortin avulla, niin vois sanoa, että menee ihan hyvin. Kyllä se kelpaa nyt juoda muumilimpparia nuuskamuikkunen muumikupista. Saatana. Mutta pidemmittä puheitta mennään toisen pakkauksen pariin. Oho, sieltähän tuli Gengari. Jumalauta.
Paljonkohan tän arvo on? Hei, Pulla. Ois sä viittinyt katsoa tän arvo? Joo. Mä kuvaan tässä video, niin mä en pysty katsoa samalla. Mut mä sain nyt Gengarin ja Mewtexan niinku 2 pakasta, niin vois sanoa, että nabisee. Mitä? Kirjoita Googleen vaan Gengar. Okei. Se oli sitten sellainen. Sellainen pakka tällä kertaa, eli ohiveto. Mutta ei mitään, hei. Kiitos kun olette ollut mukana tässä Pokemon seikkailussa. Tässä on tosiaan nyt nämä vedot, mitä tuli. Et kyllä näitä hinnalla ostaa uudet 3 pakkaa vaikka. Tai vähän enemmänkin. Ei mitään, hei. Kiitos kaikille. Muistakaa subata ja palataan ensi kerralla vähän isomman pakkaavauksen kanssa niin kuin ruokapöydän ääreen niin sanotusti. Höyry kiittää ja kuittaa.